No niin, moikka moi, se on Rapsu täällä taas. Tänään meillä on sitä sun boksausvideo kyseessä. Eli mä kävin tuossa aamulla verkkokaupassa ostamassa pari uutta juttua. Mä haluaisin näyttää teille, mitä kaikkea mä oon löytänyt. Ja tänään oli palkkapäivä, palkka tuli, palkka meni, rahat meni kaikki. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli tämmösen ostin. Katsotaan näkyykö nyt hyvin kamerassa. Eli Audio-Technican ATR3350 Lavalier mikrofone. Eli tämmönen kätevä mikki, mitä voi käyttää sitten. No itse mä voin näyttää tähän suoraan sitten toisen ostoksen. Eli ostoksen tällainen Sanelin, käytännössä voice recorder. Eli tää tulee sitten, tää mikki tulee tähän Sanelimeen kiinni ja sitten mä saisin käytännössä sillä huomattavasti paljon paremman äänenlaadun kuin mitä te nyt kuulette tästä. Tää on niin GoPron omalla mikillä kuvattu. Niin mä vähän testaan tuossa videon loppupuolelle sitten, että miten nämä toimii keskenään, kuinka hyvin tuo äänenlaatu paranee yömässä. Ja joo, tämä tosiaan maksoi noin 40 euroa verkkokaupasta, taisi olla 37,90 aika tarkalleen. Tämä pitäisi olla aika kova, Audio-Technican hyvä merkki. Toivotaan, että toimii. Ja sitten toi tosiaan tämä Olympuksen LSP1. Sanelin, eli 75 euroa mä nyt sain alennuksesta. Tää oli oikeesti oikea hinta 100 euroa, niin nyt mä sain sen vähän halvemmalla sitten. Ja tällä olisi sitten tarkoitus vähän niinku jatkossa nämä äänet kaapata talteen. Ja toivon, että tää on oikeesti sitten huomattavasti parempi kuin toi GoPron oma. Ja mikä todennäköisesti onkin. Mutta joo, eikä tässä muuta lähdetään avaamaan nämä paketit. Katsotaan, mitä sieltä löytyy sisältä, tuossa kaikki osat tallella. Tuosta lähtee näppärästi. Tuossa on... Jas. Katsotaan, oliko tää mitään muuta. Mitään muuta kuin... Tässäkin... No, kai tässä kaikki on. Ei tässä ole itse asiassa mitään muuta kuin tämä itse tallin ja kauhean ohjeppin. Alright. Tän näköinen vehje. Siinä on stop ja rec näppäimet. Tuolta löytyy sitten power näppäin sivusta ja USB myöskin. Tuolta tulee, katsotaan saanko sen output, eikö se olla eka päällä? Noin. En mä saa käyttää vielä, pitää katsoa ohjeita. Mä saan ottaa USB lokero auki nyt, mutta ei se mitään. Ton näköinen alkuva, eli siinä on tosiaan recording ja kaikkea. Musiikki. Mä en ole oikeastaan perehtynyt tähän hirveästi vielä, niin mä en tiedä mitä kaikkea tähän nyt kuuluukaan, mutta 75 euroa maksu, tuossa on näköinen itse asiassa mikki ja kuulokeliitännät löytyy vielä tuolta. Ja tuolla on se itse noin niinku audiokaapparit, tai katsotaan nyt mikiksi kutsutaan. Joo, semmonen laite. Laitetaan se nyt takas pois päältä. Noin, nyt se on päältä. Ja sitten tosiaan avataan tää itse mikrofoni. Joo, itse asiassa se myyjä varoitti mua tästä, että tässä on tosiaan 6 metrin johto, niin kuin näette, tämä on aivan saatanan pitkä. Pitkä tämä johto, että pitää todellakin sitten pitää tolleen rullalla sitten jotenkin jemmassa, mä en oikein itsekään tiedä. Joo, itse mikki näyttää tuolta. Tuolla on tuulisuoja, sitten siihen saa. No, jos mä saan sen tuolta pois, joo, noin. Ehkä tuulisuoja laitetaan sitten siihen päälle, niin vähän sitten kaikki suhinat pitäisi lähtemään nyt sitä tässä vaiheessa. Sitten sieltä löytyy tosiaan patteri ja sitten tämä klipsipiteke, miksi tätä kutsutaan. Saa vaikka paidan kauluksen kiinni, jos haluaa. Joo, mutta eipä tässä varmaan sen enempää ihmeen. Ton näköinen, tuossa on poveri näppäin. Ei oikeastaan muuta ihmeellistä. Tällainen vehje. Tosi pitkä johto. Wow. Joo, ei tässä mitään. Mä laitan nää kuntoon ja sitten kohta palaillaan asti. Mulla on vielä yksi juttu, minkä mä tosiaan näytän. Sitten kun mä sanon nää valmiiksi, niin mä vähän testataan samalla, että toimiiko tää nyt kuinka hyvin. Joo, palataan kohta astialle. Moi moi! No niin, eli tosiaan nyt me ollaan saatu todennäköisesti tää homma sulamaan, ainakin se siltä vaikuttaisi. Eli tän näköinen sydämi, mulla on nyt se mikki käytännössä täällä jemmasta. Toivottavasti mun tissit ei näe.
Mutta tosiaan täällä on tää mikki, sitten täältä tulee tää saakelin pitkä johto sydämi. Se mikki on laittuna suoraan tohon mikkispottiin kiinni. Ja nyt mulla rekordaa tässä näin parhaimmillaan. Mä toivon nyt, että se ottaa suoraan tästä mikistä sen, eikä tää itse, koska sit siinä voi olla, että siinä tulee taas jotain pikku ongelmia, jos se nyt ei toimi tämä mikki oikein. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Ja tosiaan tossa on nyt noin, mitä me tässä käytiin jo läpi. Sitten mulla on tosiaan vielä yksi uusi ostos tälle päivälle. Se löytyy täältä, eli JBL:n Bluetooth-kuulokkeet Syncros E50BT mustat. Näitä oli myös valkoisia, mutta mä halusin mustat, koska ne menee todennäköisesti, en tiedä mitä sanoa, mutta ne on paremmat. Sanotaan näin. Lähdetään avaamaan. Mulla on sakset täällä valmiina. Ja paketti auki ja katsotaan, mitä sieltä nyt tulee sitten. Mä riehun. Tosiaan tuossa on sivuissakin vielä näköjään teipit. Mä ajattelin, mistä se ottaa kiinni. No, se oli sivuissa vielä toiset teipit. Saadaan ne vaikka tosta auki vielä. No niin, erittäin kaunisti avattu paketti. Katsotaan, sieltä löytyy kuulokkeet. Katsotaan, mitä kaikkea muuta lisätilpehööriä täällä on. Jos tonne pääsee käsiksi sitten. Siellä on todennäköisesti kaikki muu piuhaa, että kaikki, mutta mä nyt... Nyt on kyllä mielenkiintoisesti. Se lähti noin helposti kuitenkin. Eli siellä on käyttöohjeet ja sitten siellä on piuhat. Joo, käyttöohjeet voi heittää roskiin melkein suoraan. Niillä ei ikinä tee yhtään mitään. Ton näköinen paketti taas ei mitään ihmeellistä. Ihan siisti paketti. Tää menee taas säästöön. Jonna on eri mieltä, se on varma. Mutta tosiaan tässä on tää... Hetkinen. Tässä oli itse asiassa kaksi erilaista. Tässä on tää normi 3.5mm jacki. Liitäntä ja sitten tässä on tämmönen. Tää on ilmeisesti... Mä itse asiassa on varma, mikä tän toisen piuhan virka nyt oli. No, ei sillä varmaan tee mitään nyt tähän alkuun. Avataan sitten tää pussi tästä. Mä pääsen näyttää teille, minkä näköiset ne kuulokkeet oikeasti on. Elikkä tommoset. Aika siistit mun mielestä. Sieltä löytyy plussaa, miinus löytyy itsessään tosta. Sitten siellä on jotain muutakin säätöä ilmeisesti. En ole itse asiassa varma. Mutta tosi mun mielestä tyylikkäät vehkeet. Tonne saa sitten. Katsotaan suoraan, mihin mä nyt heitin. No, tässähän tää, mä oon ihan sokea. Tässä on otetaan noin. Mä en tiedä, laittaa, kun nää on tosiaan Bluetooth-kuulokkeet, mutta tää pitäisi kyllä toimia ihan tällä normi aux periaatteessa liitännällä. Elikkä todennäköisesti tuo, eikö niin, no, tolla saa noin koneeseen itse asiassa kiinni. Sehän se on. Joo, elikkä tää nyt on, tää pieni pää, näissä molemmissa on tää pieni pää. Tämä pieni pää menee tähän kuulokkeeseen kiinni ja noin saa sitten ilmeisesti myös tällä uspilla saa sitten koneeseen kiinni, jos haluaa käyttää koneella. No niin, nyt mä keksin sen. Joo, kyllä. Elikkä mun piuhat on kaikki nyt solmussa. Tänne kun ne laitetaan puhelimeen kiinni vaikka. Mä en tiedä kuinka hyvin toi nyt ottaa toi mikki. Jos mä laitan tästä vähän jotain musiikkia. Tuleeko sit mitään läpi nyt? Ei sen tarkoitus olisi välttämättä. Laitas toi. Siis mun ei edes pitänyt ostaa näitä. Mä menin oikeesti kauppaan hakemaan pelkästään tätä Sanelilta ja sitä mikkiä. Niin käytännössä nää tuli ihan heräteostoksena. Mä ajattelin, että mulla ei ikinä ollut oikein mitään musiikkikuuntelua. Mä en tiedä kuinka hyvin tää nyt kuuluu. Kuuleeko se nyt mitään tästä? Thank you.
Joo. Elikkä tän näköiset ne on mun päässä. Nää on tällaiset suljetut. Mä en tosiaan, mä en tiedä, huudanko mä nyt tosi paljon vaiko en, koska mä en oikein kuule mun omaa puhettani edes, koska nää on tosiaan tosi hyvin suljetut kuulokkeet. Mut tosi hyvät bassot. Erittäin hyvät. Siis normaalisti mä oon käyttänyt aina noit normipelikuulokkeet musiikin kuunnella, mut kyllä se niinku huomaa saman tien, että nää on ihan musiikkiin tarkoitettu. Tosiaan 100 euroa makso. Otetaan itse asiassa pois nyt. 100 euroa makso. Tässä on ihan hyvät säädöt tässä. Tyylikkään näköiset hyvät säädöt. Tuossa oli tosiaan noin volume-jutut. Että on kyllä erittäin mukavatkin päässä. Niin 99 euroa. Vai 9, no en mä tiedä mitä oli. Mutta tuli vähän niinku heräteostoksena. Mä en ajatellut, että mä olisin näitä lähtenyt hakemaan, mutta sitten mä vaan rupesin testailemaan tällaisia kuulokkeita. Ja nää nyt JBL on tosi hyvä merkki, niin mulla on tosiaan se, mä tein se aikaisemmin se JBL Flippi 3 unboxauksen, niin kuin varmaan jotkut teistä muistaakin. Niin ajattelin pysyä JBL:ssä tosi tyytyväinen, tai siis niinku, no ihan vaikea sanoa, en nyt oikeasti käyttänyt kovin paljon, mutta tosi, tai niinku heti saman tien tuli sellainen fiilis, että mä haluan nää. Ja no, toivotaan varmasti, toimii hyvin. Joo, semmonen kiva juttu. Ja käytännössä siinä oli mun uudet ostokset, ja sit mä oon unohtanut kertoa teille, tai no jotkut tanssit, jotka mun Snapchatissa seuraa mua, niin teistä tietää, että tosiaan mulla on tää uusi puhelin, no ei tääkään nyt enää kovin uusi oo. Mä ostin tän aika lailla itseasiassa kuukausi sitten, eli Huawei P9 puhelin. Tää on niinku 5500 makso. On niinku tosi hyvä. Se oli se Honor 6 mulla aikaisemmin, mutta se oli aika mätä. Mutta mä oon ollut tosi tyytyväinen, tää on tosi tehokas, hyvä prosessori, tosi hyvän näköisiä kuvia. Mä en tiedä, jos mä saisin jopa liitettyä tähän videoon. Muutamat kuvat, mitä mä oon ottanut tällä lailla. Ei huolen häivää, päivä on huoleton. Filosofia, näin on se vaan. Hakuna Matata. Tää tosi nopeasti toimii tosiaan se hyvän prosessori ansiosta ja mun mielestä tosi. Tai itse asiassa oliko tämä 5,2 tuumainen näyttö vai paljon, mutta tosi niin kuin iso, isompi kuin se mun vanha ja on tosi tyytyväinen ollut. Ainoa mikä tässä on mikro USB-C, tuo lataus, että se on vähän huono periaatteessa. Okei, se on nopeampi, se lataa nopeammin, se on tehokkaampi, mutta kaikki mun vanhat muut piuhat on normi mikro USB-a, niin sitten se on vähän ongelma, että pitää olla mulla nyt yksi mikro C-USB. Laturi. Niin jos mä hukkaan sen, niin mä oon vähän kusessa. Mutta tosiaan tässä on nämä mun ostokset tältä erää. Toivottavasti kaikki toimii nyt miten pitää, että mä toivon, että tää mikkikin toimii ja kaikki on ok. Niin katsotaan kohta. Mä editoin tämän videon loppuun tälleen. Niin katsotaan, mitä tuleman pitää. Hyvä, kiitos kaikille, jos jaksit katsoa loppuun asti ja me nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!